tapaa harrastaa seksiä. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä. Nimittäin! Oikea ja väärä. No niin, tässä kuvassa näemme, kuinka kova Osmo harrastaa oikealla tavalla seksiä. Hän on tarttunut Irmaan kädestä ja Irmahan hymyilee. Varmistettuaan, ettei Irmalla ole käsivarsissa heroinpiikin jälkiä, hän kaivaa taskustaan esille kumiukon ja vakuuttaa Irmalle, että tämä on ainoa oikea tapa rakastella turvallisesti. Näin Irmakin voi olla varma partneristaan. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä. Nimittäin! Oikea ja väärä. Tässä kuvassa näemme, kuinka Osmo on muuttunut. Taakse ovat jääneet Irma ja kumiukot. Hurmiopäissään hän syöksyy riskejä halveksuen epämääräisiin seksisuhteisiin. Aavistamatta nurkan takana saattaa vaania joku tuntematon virus tai muu vintiö, joka tuoksuu hyvälle, mutta tappaa. Niin kotona kuin ulkomaillakin. Hymyilee, käytä kumiukkoa, heippa! Kaksi tapaa harrastaa seksiä. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä. Nimittäin! Oikea ja väärä. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä. On vain kaksi tapaa harrastaa seksiä.